Koko jutun juurihan on siinä, että tämän tapahtuman tarkoituksena on esitellä suomalaisia kotimaisia pienpanimoita siten, että ne on itse täällä tiskin takana. Ja sitten matala kynnys tulla niin kuin mukaan tänne ja tutustuu niihin. Ja sitten saa myöskin oikeaa tietoa, että ei olla vaan myymässä, vaan myös kertomassa sitten niin panimosta kuin oluista tai mitä nyt nykyään kukin valmistaa. Että siellähän on vaikka mitä siideriä ja lonkeroita ja löytyy tisleitä ja vaikka ja limujakin totta kai alkoholittomia. Että tosi laaja valikoima. Ja panimoita on tällä hetkellä 35. Tai itse asiassa 34 kotimaista, sitten on Virosta yksi Taako eli Kuressaarista ja sitten on Italian pienpanimot on meillä tänä vuonna vierailijapanimoina. Panimoita niitä on kaikkiaan 7 eri panimosta ja Pikkulintu hoitaa sen osaston. Et on haluttu aina tuoda sellaista kansainvälistä vertailua tähän mukaan, mutta niin kuin sanottu, että pääasiassa kotimainen tarjonta ja sama koskee myöskin ruokaa, että ruokatoimijat on 8 ja siinäkin ollaan pyritty tähän kotimaiseen, toki tämän päivän tämmöiseen foodiin, eli mitä nyt sitten nämä toimijat ovat kehittäneetkään, on siinä aika perinteisiäkin tuotteita täytyy sanoa, että varmaan vedyt ja atomit ja monet muutkin ihan perusjuttuja, mutta sitten sen verran noista pienpanimon tuotannosta, te näettekin siinä on aika hyvin, että tavallaan se on tällä hetkellä siellä 5,5% luokkaa. Se ei ole enää kasvanut niin nopeasti kuin aikaisempina vuosina, mutta kasvanut kuitenkin. Panimoitahan on tullut lisää, mutta on myöskin lopettanut. Et tavallaan tämä ei ole pelkkää ylämäkeä, eli lisääntyvässä määrin. Et tavallaan tässä on myöskin omat haasteensa. Ja onhan todennut, että ne pärjää, jotka keksii hyviä tarinoita ja jonka persnahka kestää riittävän pitkälle. Mutta se, mikä tässä on, jäi hiertämään näissä uudessa alkoholilainsäädännössä, oli tämä 500 000 litran raja. Eli aivan älytöntä, että tehtiin tämmöinen käsityöläispanimomääritelmä. Aivan uusi, 500 000 litraa valmistavat saavat myydä suoraan panimoilta. Ja tämä on, niinku, on huono juttu. Tämä on monelle, koska se olisi tosi tärkeä matkailun kannalta, että voitaisiin esitellä. Nyt ollaan tekemässä tämmöistä matkailukarttaa panimoista. Visit Finlandista sitä pykää tällä hetkellä. Ja se on harmi, että ei kaikki voi myydä. Meidän puolesta voisi vaikka isotkin myydä ulos ihan samalla lailla, mutta onhan siis se 5,5% raja, että sitähän saa kaikki myydä.